Joo, hyvää iltapäivää, hyvät naiset ja herrat. Kerron teille turvallisuudesta, safety, security and safeguards. Kuitenkin pääpaino on securityssä ja safeguardsissa. Itse asiassa laboratorion nimi on turvateknologia, englanniksi security technology. Kehitämme erilaisia säteilymittaustekniikoita, joita käytetään turvallisuussovelluksessa etupäässä security-puolella, mutta myös safetyssä. En paljon tähän safetyin pala, enkä laisinkaan pala ydinenergian safety-tutkimukseen. Se ei kuulu millään tavalla tähän, mistä nyt puhun. Siis hiukan esittelen meidän omaa tutkimusta viimeisen muutaman vuoden aikana, jonka tärkeä tekeys on meille ollut, tai tulee olemaan toivon mukaan nyt tutkimuksessa, ja tuossa kohdassa kolme toisenlainen asia, millä saadaan jo tutkimuksen tuottamia tai firmojen tuottamia järjestelmiä julkiseen käyttöön. Ja tämä on erittäin tärkeä asia, koska meidän päämääränä on tuottaa jotakin, josta on hyötyä, konkreettista hyötyä turvallisuudelle. Ja meidän laboratoriossa on monta tällaista asiaa tehty viimeisten vuosien aikana. Lopuksi EU:sta ja tästä CBRNE-asiasta, joka mielenkiintoisen uuden dokumentti tuli ulos EU:lta juuri kuukausi sitten. Meidän tehtäviin kuuluu siis valvontaa tukevan turvateknologian kehittäminen, siis sellaista tutkimusta ei tehdä, jolla on päämääränä joku valvontaa tai turvallisuutta edistävä funktio. Ja nyt viimeisenä vuosina erityisesti, kun tätä tutkimusta on nyt pysytty matriisiorganisaatio ja muutenkin ollaan tätä hajottamassa, niin on alettu yhä enemmän verkottoitumaan ja luomaan merkittäviä suuria tutkimusohjelmia. Yksi meillä on nyt sellainen menemä. Tähän asti me on operoitu sanotaan 50 000, 400 000 ohjelmilla, mutta nyt puhutaan jo 2 miljoonan euron projektia. Kerron siitäkin kohta. Yhteistyö ydinfysiikassa, yliopistojen kanssa ja kansainvälinen vaikuttaminen. Tämä on busy slide, eikä minulla ole aikaa kovin paljon kertoa, mutta me puhutaan mittausjärjestelmien kanssa erilaisia mielenkiintoisia asioita. Esimerkiksi tuossa on listamuotoinen data, sellaista, mitä yliopistossa on tehty kauan, mutta tätä soveltavalla puolella on täysin uutta. Jos joku luulee, että 10 vuoden kuluttua spektri on peruselementtimittauksissa, niin on varmasti väärässä. Se on tapahtumia, jossa on aikaleima perässä, ja niistä tehdään sitten myöhemmin näkymiä, joita sanotaan spektreiksi. Me ollaan tällä alalla nyt erittäin hyviä, ja se näkyy täällä koinsidenssitekniikassa, jossa on tehty päätöskirjoja ja muitakin mittauksia ja uraluutavaa mittauksia. Analyysiohjelmistot on aina ollut meidän suuri osaamisalue alfaspektrometriassa ja gammaspektrometriassa. Ja tänä päivänäkin me ollaan tämän alan erityisiä kuruja. On tehty viimeisen 15 vuoden, 10 vuoden aikana paljon ohjelmistoja ja niitä käytetään operatiivisesti. Tullin järjestelmissä, poliisin järjestelmissä, meidän omissa ydinvoimalaitoksissa, Lantanburminin verkkoa meidän ohjelmistolla tehty. Kuinka paljon siellä on sovelluksia, joita on tehty. Ja yhteistyössä siinä on tarvittu myös muissa Aalto-yliopistoa. Yksi istuu täälläkin, joka on läsnä, eli Pertti Aarniolla on iso rooli ollut siinä, joka näkyy erityisesti täällä datahallinnan puolella sitten. Et ei auta se, että jos spektriä tulee sekunnin välein, jos se niin pystyy käsittelemään tietokoneella. Tässä me ollaan myös huvia. Sovellukset on ollut analyyttisiä, kansallista monitorointia, valmiustoimintaa, nuclear securityä, forensiikkaa viime aikoina. Ja yllättävästi nousee usein tuollaisia asioita esiin, kun asevalvonta. Luulisin, ettei Suomella olisi mitään tekemistä ydinaseiden valvonnan kanssa. Mutta isot maille, niillekin veronmaksajille, vaikka ydinaseet maksaa ja tehdään jo valtavasti tutkimusta, kuinka niistä jonain päivänä voitaisiin luopua tai ainakin vähentää. Ja minkälaisia valvontamenetelmiä tai verisyöntimenetelmiä sieltä tarvitaan. Ja yllättäen uudestaan tämmöiset analyysiohjelmistot ja uudenlaiset mittaustekniikat on siellä. Ja mä olen itse johtamassa yhtä semmoista kansallista työryhmää, jossa tällaisia asioita tehdään. No sitten tästä tutkimuksesta. Katsotaan ne yhteistyökumppaneita, mitä me tehtiin takavuosina, ja sitten otan 3 esimerkkiä alfasäteilystä, neutronista ja aktiivisista havainnointimenetelmistä, joka taatusti on tulevaisuutta, että ei pelkäkään odoteta, että radioaktiivinen aine hajoaa, vaan tehdään jotakin. Joko neutronilla tai gammasäteilyllä tai lasereilla. No niin, jos katsotaan näitä meidän yhteistyökumppaneita, niin punaisella on merkitty ne, joilla meillä on jotakin tekemistä tutkimuksen kanssa. Mutta ensimmäinen ryhmä on erittäin mielenkiintoinen. Se on nämä loppukäyttäjät. Voin sanoa, että vaikeuksia tulee, kun tutkimus menee yliopistoon. Nimenomaan se, että kuinka se loppukäyttäjän näkemys saadaan sinne sovellukseen.
erityisesti silloin, kun meillä toinen puoli tehtäviä on operatiivisia, me ollaan myös itse mukana tulkitsemassa sitä dataa, mitä esimerkiksi poliisi ja rajavaltio tuottaa. Mutta tässä on nyt meillä yksi iso projekti, johon palaan myöhemmin. Yliopistoyhteistyö on ratkaiseva. Kari Peräjärvi tuli meille, niin Jyväskylän yliopistosta alkoi siirtyä osaaminen, kuinka tehdään näitä uudenlaisia mittauksia konsensitekniikalla, listamuotoista dataa, paikkaherkkää ilmaisinta ja kolmekin väitöskirjaa on sieltä lähtenyt. Kaksi on valmistunut ja kolmas tulossa. Helsingin yliopisto on nousemassa meille tärkeäksi partneriksi tämän Fidipro-professuurin suhteen, jos kerron kohta. Tampere on keskeinen osa ja optiikassa, emme tiedetä lasereista juuri mitään, tai sintofoton mittaamista ja molekyylifysiikassa, mutta niiden yhdistäminen ydinfysiikkaan tuottaa uudenlaisen näkemyksen. Aalto-yliopiston datahallinnossa Turussa on tehty jotain sädehoitoon liittyvää perusmittausta, ja viime aikoina on tullut näitä ulkomaisia yliopistoja, Oxford, Lund ja Linköping liittyen tällaisiin uudenlaisten sädelimittaustekniikan haltaan tekemiseen, ja lähtepä meidän fyysikko Sakarini tuonne postdocina fysiikan laitokselle Oxfordille juuri nyt. Kansainvälisessä organisaatiossa IAEA:lla meillä on montakin ohjelmaa, meillä lähinnä Suomen tukiohjelman rahoittamina, mutta siellä on tämä security-vaikuttaminen ollut enemmän kuin tietysti tutkimuspuolella. EU:n kanssa, meillä on Transuran-instituutin ja sitten referensmateriaali-instituutin kanssa Gelissä meneillänsä täällä konversio-elektronispektroskopia ja tuolla päästään tekemään kuvauksia kutoniumilla tai MOX-pelleteillä ja etähavainnointia alfasäteilyllä. Me näytän jotakin kuvia kohta. CTPT on ainoa kansainvälinen ydinkoekieltoa oma sopimus Xenon-standardeja. Tämä ESARD on hyvin mielenkiintoinen platformi. Siellä on juuri tämä uudenlaisten teknologian työryhmä, josta minä mainitsin, joka on mun johdossani aikanaan 5 vuotta sitten aloittanut koko toiminnan. Siellä skriinataan ihan uudenlaisia tapoja tehdä mittauksia. Kyllä tämä vanha rautaa rajalle ja germaniumille ja radiokemia niin on loppuun kaluttu, jos halutaan effektiivisyyttä ja tehokkuutta ja uudenlaista havaintokykyä. Täällä pohditaan sellaisia asioita. Se ei ole mikään rahoittava järjestelmä, vaan se on platform, mutta erittäin mielenkiintoinen. Superasiantuntijoita on siellä tavalla. Ulkomaiset kumppanit on meillä tärkeitä. Kanada on edelleenkin tärkeä asia. Muun muassa Vancouverin olympiakisojen valvontajärjestelmä tehtiin ja kanalaiset käytti niitä. Vancouverissa mitattiin ja Ottawassa analysoitiin niillä ohjelmistoilla, joita me on tehty. USA, Ranska on ostanut meille Xenoniin liittyviä tutkimuksia. Ja sitten viime aikoina on tullut Antin mukana, niin Englannin standardisoimista järjestetään nyt NKJ:llä mukaan. Ja myös AVE, joka on ydinaseita Englannissa ylläpitävä organisaatio, mutta se taas tekee myös asevalvontatutkimusta. Ne on 12 tutkijaa päätoimista miettimässä, miten niistä ydinaseista pääsee eroon. Että sellaista. Joo. No, tässä on meidän vanhoja projekteja, niistä kauheasti sen enempää. Keltaisella merkityt on tehty budjettirahalla ja näissä on rahoittanut joku toinen. Täällä aikanaan luotiin Kari Peräjärven johdolla nämä mittaustekniset osaamiset perusteet. Ja tämä oli Vancouver, jonka jo mainitsin. Matine on rahoittanut meitä paljon, siis maanpuolustuksen tieteellinen neuvottelukunta. Tälläkin hetkellä meillä on yksi Matine-projekti menossa liittyen näihin aktiivisiin säteilymittausmenetelmiin. Tekes oli aivan uraauurtava asia. Ja palaan tuohon uudenlainen tapa havainnoida alfasäteilyä. No niin, joku voi sanoa, että säteilyä ei voi haistaa eikä erityisesti ainakaan nähdä. Niin jokainen meistä varmaan on nähnyt näin, jos ei näe, niin pitää ainakin lumihan tähän aikaan makailla, että näkee joskus kerran elämässä. Sieltä kun tämän on nähnyt, niin tietää hyvin, että säteilyn voi nähdä. Jos ihminen näkee sen silmälläänkin, niin entäs sitten kun pannaan detektori, joka näkee joka ainoa se fotoni, joka osuu siihen. Tänä päivänä molekyylifyysikot osaavat mitata näitä fotoneita, joita täällä menee yksitellen. Single photon counting 0,3 elektronivoltin alueella tai sillä sektorilla. Ja se perustuu tietenkin siihen, että joku säteily, vaikkapa alfasäteily, löytää ilmasta typpeä tai argonia, virittää sen, se relaksoituu ja lähettää fotoneita. Ja kun me tämä keksittiin 2006, ja silloin alkoi tulla huhuja, että suurvalloilla on tällaista, julkisuudesta ei löytynyt mitään tietoa. Lopulta mä löysin 2 julkaisua, toisen Ukrainasta, ja oivallettiin itse
Tampereen yliopiston kanssa luvantin hynttyy tyyppiin, että mehän pystytään tekemään tällaisia asioita. Sen jälkeen on tehty pari diplomityötä. Yksi väitöskirja on tulollansa ja Sakarin väitöskirja liittyy siihen kanssa. Siihen yhdistettiin gammasäteily ja UV, otettiin UV-stä trikkaus ja tehtiin normaali gammaspektrometri, jolloin tausta romahti pois. Nyt rahoituksessa meillä on täällä Antin mainitsemus Eurometistä. Mennetään decommissioning puolelle ja siellä yritetään tehdä mittausjärjestelmä, jossa lopultakin nähtäisiin päivän valossa jotakin. No sehän tarkoittaa sitä, että täytyy mennä erittäin hyvälle UV-stä, 200 nanometriä. Se on oikeastaan täysin tuntematonta aluetta ja Tampereen yliopisto lähtee sitä tutkimaan. Me ollaan sitten siinä niin koordinaattoripuolessa ja loppukäyttäjänä. Täällä forensiikkinen toolboxi on hyvin mielenkiintoinen asia, että seuraavan kerran kun Litvinenko murhataan, niin toivottavasti on olemassa teknologiaa, joka meillä on olemassa ja voidaan se suoraan kuvantaa, missä se alfa-kontaminaatio on olemassa. Näytän jonkinnäköisiä esimerkkejä siitä. Tässä on sen Karlsruhen Euroopan unionin ITU-laboratorio, kansainvälinen laboratorio mennyt. Tämä on kuvattu Globoxin ikkunan läpi noin metrin päästä, 1,5 metrin päästä. Ja se, mitä te siinä näette, niin on MOX-pellettä, siis polttoainetta, jossa on uraania ja plutoniumia. Ja tehty kuvan käsittelyä ensin, tavallinen kuva, normaali aallonpituudella visible, ja sen jälkeen ultravioletilla ja toi MOX-pellit hohtaa. Meillä on samanlaisia kuvia plutoniumista, mutta ja nyt sitten kaivaa niitä vähän enempää. Ja me jatketaan tätä. Euroopan unioni on erityisen innostunut tästä meidän hankkeesta, ja sen takia me saimme noin kaksi rahoitustakin. Toisessa tehdään päivänvaloasiaa ja tässä tehdään sitten rikospaikkatutkimuksia ja muihin olevaa toolboxia. Siis yritetään jo päästä sovellusten puolelle. Tässä on nyt erilainen yksi esimerkki tutkimuksesta. Uudenlainen neutroni ilmaisin. Joku voi luulla, että natriumhydroksidi ei ole niin kauhean uudenlainen ilmaisin, mutta kyllä se vaan on, kun sitä ruvetaan käyttämään ihan erilaisella energia-alueella kuin muuten. Tästä kun me vuosi pari tutkittiin, niin huomattiin, että jos me panen sopivia konverterimateriaaleja, muovia ja PVC:tä ja jos on klooria ja muuta sellaista, siitä saadaan ihan yhtä herkkä ilmaisin kuin vanhasta kunnon heliumputkesta. Vaan ei tarvitse enää tehdä mitään muuta kuin muuttaa energia-alueja ja laskeja. Tässä on muun muassa muutamia esimerkkejä. Tausta käyttäytyy noin ja tällä tavalla menee fissio, esimerkiksi tässä tapauksessa Kalifornian lähde ja tuossa tavalla neutronigeneraattori. Me vielä tunnistetaan kummasta aineesta on kysymys neutronigeneraattorista vai fissiolähteestä, joka on suuri etu rajavalvonnassa. Tämä tulee ja on meidän rajavalvonnan peruselementti. Katsotaan vain Helsinki-Vantaan lentokentällä laukkoa löydetty, niin sieltä löytyy sellaisia ilmaisia, jotka viittaa tähän touhuun. Sitten niistä aktiivisista menetelmistä, joka on parhaillaan oleva tutkimushanke, ja tämä alkaa lähestyä sitä Fidiprota, jossa jo mainitsin. Tämäkin on Matinen rahoittama. Siis jos meillä on olemassa joku heräteaine, se neutronitykki, me käytetään parhaillaan AMBE-lähdettä tai Kalifornium-lähdettä, isketään sille tuntemattoman kohteeseen, viritetään sen ytimet, siis ei suinkaan välttämättä mitään neutronin aktivointia, vaan ne ytimet nousee niille karakteristille korkean energiatilaan, ne relaksoituu, lähettää korkeainekäistä gammasäteilyä, tai sitten neutronit siroaa, mitataan niitä, jos saadaan vielä täältä vaikka mikrosekunnin time-impulssi, niin lopulta meiltä tuleekin ulos spektrejä, jossa on karakteristiset aineet, kuten kloorit ja hapet ja typet. Ne tyydysti 10 mediä ja nämä siellä 6 median korkuudella. Niistä voidaan laskea niitä aineiden atomisuhteet, ja kun saadaan atomisuhteet selville, niin saadaan melkein molekyylikaava selville, stökiometriä. Eli tunnistetaan vaaralliset aineet, onko ne taittelukaasuja tai räjähtiä tai huumeita. Ja tässä on edetty todella hyvin nyt tässä ensimmäisessä vaiheessa. Keantti simulointi on toiminut hyvin ja sitten on tehty mittauksia Kalifornian lähteellä ja AMBE-lähteellä. Oikeassa operatiivisessa järjestelmässä pitää olla neutronin tykki, siis semmoinen kuin pums. Perustuu totta kai fuusioreaktioon. No. Ja sitten kyllä meillä on ollut siis tämmöistä vuosien mittaan niin koulutuksellista funktiota. Pieni laboratorio, me oltiin 10 henkeä ja nyt kun tuli tämä matriisiorganisaatio, me ollaan enää 4 ja ne 6 on sitten siellä matriisissa tekemässä matriisin mukaisia asioita. Mutta kuitenkin niin 8 opinnäytettä ja yksi tälläkin hetkellä yksi väitöskirja ja diplomityö tekevä.
Sitten tätä tekesin merkitystä, niin kuin mainitsin, meillä on kaksi eri asiaa. Ensimmäinen osa on, sanoisinko, huippututkimusta ehdottomasti. Jälkimmäinen on, kuinka firmojen tuotteet ihan oikeasti palvelisi julkishallintoa. Ja molemmissa on, tässä on tutkimuksellinen komponentti ja täällä on kehittämiskomponentti. Katsotaan ensin tätä, kuitenkin että ymmärretään, mistä mä puhun, että olisi erittäin tärkeää jokaisen ymmärtää, kuinka teknologian valmiustase tänä päivänä kaikkialla järjestetään. Se on tasolta 1-9. Tasolla 1 ovat perustutkijat, täältä näin. Tasolla 9 jotakin järjestelmää käytetään jokapäiväisessä operatiivisessa systeemissä, vaikka lentokoneita lennetään ja niitä on kauan käytetty ja ne toimii hyvin. Täällä tehdään tutkimusta 1-4 välillä. Meidän laboratorio on toiminut 3-5 ja yrittää epätoivoisesti päästä 6, joskus päästään, joskus ei. Tarkoittaa sitä, että tiedemiehet saa jotakin aikaiseksi, 4 tekijällä mittauksia kentällä, mutta se on vielä kaukana siitä, että sitä voidaan käyttää niin operatiivisesti. Yliopistopuolella hoidetaan täällä, eikä ymmärretä mitään siis näistä loppukäyttäjien vaiheista. Firmat on kieli pitkällä odottamalla täällä, että ne pääsee tekemään rahaa, ymmärtämättä sitä, että niiden pitäisi satsata tänne, ymmärtämättä loppusysteemi. Ja TEKES yrittää pyrkiä tähän, ja toivottavasti monella muullakin sektorilla saadaan ne firmat tulemaan mukaan paljon aikaisemmassa vaiheessa. Yhdysvalloissa tämä on tajuttu, firmat tulee mukaan erittäin varhaisessa vaiheessa. Ja tämä barrikaadi, joka tässä on tämä taso 5, sen ylittäminen on koko tutkimus- ja kehittämisen isoin ongelma. Saadaan kyllä aikaisessa järjestelmä, mutta sen vienti sinne lopulliseen operatiivisen tehtävään on vaikeaa. No niin, tästä tämä Finipro oli siis tutkimusta ja tämä toinen asia on sitten enempi operatiivista. Mutta tähän Finiproon siis kokonaisvolyymi hakuun on noin 2 miljoonaa euroa. Ja paperit jätetään sisään ihan näinä päivinä toiselle kierrokselle. Professori on menossa, jos se menee lävissä, niin Helsingin yliopistoon. Mutta se kokonaistyövolyymi on ehkä noin 15 henkilötyövuotta ja rahoitusosuus. Tämä tukilaki rahoittaa sitä valvonnan tukia Suomen IAE-ohjelmaa ja kohta kerron miksi. Jos katsotaan näitä, mitä siellä tehdään, nämä 3 isoa tutkimusprojektia. Ja aktiiviset menetelmät mä jo kerroin, siis se on todella iso asia, että pystytään luomaan viranomaiselle järjestelmä, joka tuntee pöntön sisältä huumeet räjähteet. Alfa-setan etähavainnoista kerroin jo, siinä on tarkoitus tehdä nyt sitten ihan uudenlainen asia, joten ei paljastu, mutta sekin riippuu aktiivisia asioita. Me ei enää odoteta, että jotakin tapahtuu radionukliidille, vaan isketään laserilla myös saman aikaan kimppuun, kun säteilyä mitataan. Nämä ovat erittäin tutkimuksia, ne 2 ja 3. Tämä 1 on jo kehittynyt sille tasolle, että prototyyppi on Stukissa ja eurooppalaisena yhteistyöllä rakennettu. Siis 10 vuoden sisällä polttoainetta alkaa mennä tuonne Olkiluodon onkaloon. Ja melkoisella varmuudella Stukkulle vaatii, että joka ainut nippu on mitattu. Yksikään pini ei saa puuttua sieltä polttoaineen. Se tarkoittaa tomograafista tutkimusta ja sinne käytetään hyväksi sen polttoaineen omaa radioaktiivisuutta. Se on Euroopan nimistä alkuainetta ja tästä pitäisi tehdä sitten operatiivinen vehje. Ja se TR-taso 5, joka Stukissa on saavutettu, niin pitäisi nostaa reilusti ulos, että firmat pystyy tekemään siitä tuotteen. Tarvitaan paljon nopeampia algoritmeja, paljon robustimpaa mittausta kuin tällä hetkellä. Mutta tuo 1 on osoitettu toimivaksi. Sitten julkiset hankinnat osio, joka huippuostajat ohjelma, joka tekee sen meneillänsä. Ja hyvin mielenkiintoinen uudenlainen hanke. Jos ajattelet, mitä terveydenhuollossa tapahtui, kun päästettiin firmat tekemään kaikki kaupungissa A, kaupungissa B, niin toi myös tietokannat, tietojärjestelmät. Ja sen jälkeen, kun yhteiskunta olikin nalkissa, tarvitaan 1400 miljoonaa korjaamaan tämä asia, että saadaan koko valtakunnallinen järjestelmä. Nyt uudessa ostosysteemissä halutaan firmojen demonstroivan ennen kuin alkaa ostoprosessi, että se järjestelmä toimii siihen, mihin se on tarkoitettu. Ja sen jälkeen firmat ovat kypsiä tekemään tarjouksia näistä asioista. Ja me ollaan tässä REPA-projektin yhteydessä liikkeellä ja siinä juuri pyritään tekemään tällainen järjestelmä, että ei osteta sitä, mitä on markkinoilla, vaan pakotetaan se taipumaan
meidän arkkitehtuuriin. Ja tässä on menty aika pitkälti projektissa. Kaksivaihe ensimmäinen on toteutettu tekerrahoit, niin sulla on toisessa, jossa tulee yritysten demonstraatiovaihe. Ja Suomesta nyt löytyy 15 yritystä, jotka alun perin esitti kiinnostuksensa, ja ensimmäiset demonstraatiot alkaa nyt syksyllä. Tarkoituksena on, että niillä laitteilla firmalla on olemassa, heidän pitää tuottaa informaationsa meidän määrittelemään tietokantaan, joka on se tietokanta. Eli tällaisia ilmaisimia firmat voivat rakennella, niitä on olemassa, ne myy näitä, täällä pärisee, on hälytyksiä, mutta me ei ole siitä kiinnostuneena, vaan tämä tulee meidän tietostruktuureihin. Siihen, mitä Perttikin on tekemässä, eli linssi. Me ei välitetä siitä, mitä täällä tapahtuu. Se on heidän asiassa tehdä tietoliikenteet, siirtää pois se data sieltä kentältä. Sen sijaan meillä on analyysiohjelmistot ja käydään hakemassa sitä dataa ja prosessoidaan sitä. Ja tuotetaan lopputulokset, minne loppukäyttäjä haluaa, vaikka kännykkään tai nettisivulle tai minne halutaan. Ja tämähän luo uudenlaisen bisnesmahdollisuuden, koska ei sen firman tarvitse tehdä analyysiohjelmistoja eikä levittää dataa eteenpäin. Sen pitää tehdä anturi ja tietoliikenne. Ja tällä hetkellä on aika moni firma hyvin kiinnostunut tästä. Sitten tästä EU- ja CDR-nästä aika juokseen, niin lyhyesti vaan, että tämmöinen dokumentti tuli ulos ihan just, ja suosittelen hakemaan sen. Ja siinä EU määrittelee prinsiippejänsä tähän CDRN-puolelle, E-puolelle, ja yksi niistä koskee tutkimusta, ja mä kopioin pari asiaa siitä. Ensinnäkin se ei puhu tutkimuksesta, vaan puhuu tutkimuksesta, testauksesta ja validoimisesta. Vaatii korkeakoulut ja jäsenvaltiot ja sidosryhmät toimimaan yhdessä. Se turha tehdä hakuja, jolle ei ole näitä asetettu huomioon. Ja myös tämä kaupallisuus. Sieltä täytyy tulla siitä prosessista ulos jotakin sellaista, joka on hyötyä näille toimijoille. Erityisen innostui yhden detaljin tässä paperissa, mikä EU julkaisi, niin siellä eksplisiitti mainitaan semmoinen Euroopan unionin rakenne kuin ERNSIP, European Reference Network for Critical Infrastructure Protection, jota Kari Peräjärvi johtaa radionukliidien osalta. Ne on saatu sinne omat asiamme sisään. Jos joku asia liittyy ERNSIPiin, niin Euroopan unioni alkaa sitä rahoittaa. Ja täällä meidän puolella on monta semmoista hanketta, erityisesti juuri tämä listamuotoisen datan käyttöönotto. Euroopan unioni haluaa standardi lähteä liikkeelle, että data ruvetaan keräämään. Standardin tavalla lähetetään voimakas signaali firmoille, että me halutaan tämmöisiä laitteita Euroopan unionissa. Parhaillaan Kari ja minä ollaan tekemässä brittien ja monen muun kanssa niin esitystä siitä, että lokakuussa alkaisi standardin käsittely tai valmistelu tästä listamuotoisesta datasta. Tässä tämä olisi.